Hei, hei, moi, moi. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kysymys. Kysymys. Anteeksi, mulla olisi kysymys. Anteeksi, mulla olisi kysymys. Sopiiko, jos kysyn? Sopiiko, jos kysyn? Anteeksi, voitko toistaa? Anteeksi, voitko toistaa? Voitko puhua hitaammin? Voitko puhua hitaammin? Mitä tää tarkoittaa? Mitä tää tarkoittaa? Miten sanotaan suomeksi the sea? Miten sanotaan suomeksi the sea? Se on suomeksi meri. Se on suomeksi meri. Voitko kirjoittaa sen? Voitko kirjoittaa sen? Voidaanko mennä eteenpäin? Voidaanko mennä eteenpäin? Anteeksi. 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 En ymmärrä. En ymmärrä. Nyt ymmärrän. Nyt ymmärrän. En ole varma. En ole varma. Ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Niinkö? Niinkö? Joo. Joo. Kyllä. Kyllä. Ei. Ei. No niin. No niin. Okei. Okei. Ok. Ok. Ahaa. Okei. Ahaa. Okei. Joo, just niin. Joo, just niin. Totta kai. Totta kai. Kiitos. Kiitos. Kiitti. Kiitti. Ole hyvä. Ole hyvä. Odota hetki, kiitos. Odota hetki, kiitos. Hetkinen. Hetkinen. Onpa mielenkiintoista. Onpa mielenkiintoista. En tiennyt. En tiennyt. Miksi? Miksi? Ei se mitään. Ei se mitään.
Tää on helppoa. Tää on helppoa. Tää on vaikeeta. Tää on vaikeeta. Opettaja. Opettaja. Opiskelija. Opiskelija. Kurssikaveri. Kurssikaveri. Harjoitus. Harjoitus. Tehtävä. Tehtävä. Kotitehtävä. Kotitehtävä. Hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Huono. Huono. Vessa. Vessa. Veski. Veski. WC. WC. Anteeksi, milloin meillä on tauko? Anteeksi, milloin meillä on tauko? Anteeksi, kuinka pitkä tauko on? Anteeksi, kuinka pitkä tauko on? Haluan harjoitella paljon. Haluan harjoitella paljon. Haluan harjoitella vähän lisää. Haluan harjoitella vähän lisää. Mua vähän väsyttää. Mua vähän väsyttää. Anteeksi, että olen myöhässä. Anteeksi, että olen myöhässä. Anteeksi, unohdin kotitehtävät. Anteeksi, unohdin kotitehtävät. Anteeksi, mutta en ehtinyt tehdä kotitehtäviä. Anteeksi, mutta en ehtinyt tehdä kotitehtäviä. En pääse ensi viikolla. En pääse ensi viikolla. Anteeksi, netti pätkii. Anteeksi, netti pätkii. Anteeksi, ei näy. Anteeksi, ei näy. Anteeksi, ei kuulu. Anteeksi, ei kuulu. Anteeksi, sun ääni ei kuulu. Anteeksi, sun ääni ei kuulu. Mikki on mykistetty. Mikki on mykistetty. Oli tosi kivaa. Oli tosi kivaa. Hei hei. Hei hei. Heippa. Heippa. Nähdään ensi viikolla. Nähdään ensi viikolla.